Ja viime vuoden järjestys oli siis se, että Jukka-Pekka Kauppilannan 8 oli Suomen mestari rata 6 JP Peterin 2 ja Joonas Peterin 3. Mutta nyt käydään aivan uusi kisa ja Lugna! ovat myöskin rivissä mukana. Jukka-Pekka Kauppi aloittaa kovaa niin kuin oikeastaan odottaa sopiikin. 1.33,5 on se keskivauhti, jolla tehdään Suomen ennätys, eli se on jonkinnäköinen tähtäin varmaan tuossa kohtaa. Elikkä J.P. Kauppi ja J.P. Peteinen ovat tällä hetkellä, kun 200 metriä on soudettu, niin ovat mutta kuitenkin tasoissa. Jukkis Kauppi otti nyt sitten semmoisen metrin eron tällä hetkellä. Niin, ta det lugnt. Joonas Peterin Toni Kainion kanssa tällä hetkellä. Kolmannen sijan osalta tiukkaa vääntöä. Ja J.P. Kauppi 400 metriä soudettu on ottanut 7 metrin kaula. Metriä takana ja J.P. Kaupin vauhti pitää. Siellä ollaan siinä Suomen ennätys. Tai Jukkis tasaisesti vaan! J.P. Petäjäniemi on sitten kakkosena ja kolmantena Joonas Peterin, Toni Kainio, pari valjakko käy tiukkaa taistelua. Kalle Henriksson, Pekka Nieminen ovat siinä myöskin aivan kannassa. Ja Toni Kainio ottanut tällä hetkellä kolmannen sijan haltuunsa. Ja Jukkis Kauppi on vielä hyvinkin Suomen ennätysvauhdissa. Nähdään se tuossa puolimatkassa, että mitä se tarkoittaa siis 1000 metrin kohdalla tällä vauhdilla. Siinä ollaan ehkä 3.15 vauhdissa, joten Jukkis Kaupin Suomen ennätys haku on tiukassa haarukassa vielä tällä hetkellä. Selkeä johto hänellä. Kakkosena J.P. Petäjäniemi ja Toni Kainio on ottanut kolmannen sijan itselleen. Hyvä Jukkis tasaisesti vaan! Toni Kainio Turun soutajista 10 metrin etumatka tällä hetkellä. Joonas Peteinen, joka on neljäntä ja Kalle Henriksson ehtyy sinne myöskin. Vapaa vauhtia. Hienoa Jukki! 700 metriä J.P. Kaupilla matkaa jäljellä ja se Suomen ennätys on kovaa hakkisesta. Kohta lähtee viimeinen 600 metriä. Ja J.P. Kaupilla on. No niin Jukkis, sit antaa mennä! Viimeinen 500 metriä, 4 No niin! ollaan Suomen ennätysvauhdissa ja sen jaksaa painaa tuohon saakka loppuun. Viimeinen 500 lähti myöskin J.P. Petäjäniemellä liikkeelle. Samoin Toni Kainiolla ja Joonas Peteinen. Täysillä Jukkis! Viimeinen 500. Kaikki
Suomilla myöskin tulossa koko joukko. Nyt jännitetään oikeastaan ennätystä. Kiristä, kiristä! Epäselvyyttä. Vai!